Joo, tämä on tämmöinen nyt ilmoitusvideo. Eli multa kun on kyselty näitä, myynkö minä näitä spintupajia, niin minä myyn nyt kahta mallia sitten. Eli tämmöistä ruskea musta hoppeta on testattu toimimassa mallissa. Ja sen toinen malli tullaan tähän sillä erolla, että tämähän on kultakeltainen. Niistä, mitä minä rupean myymään sitä mallia, niin sitä tullaan semmonen rääkkee oranssikeltainen disko. Ja niitä kahta mallia minä rupean sitten myymään. Ja hinnasta tullaan 15 € kappale. Ja siihen on laskettu postikulut. Se on postikuluinen se 15 €. Ja siinä tullaan sitten vaijeri, perukevaijeri, koukku ja viehe. Kaikki tarvittava mukka. Ja tosiaan niin tämän videon tarkoitus on vaan se, että sähköposti, eli pottudok@gmail.com, niin sinne pystyy laittamaan nyt niin sitten varraksi, että kumppoa mallia haluaa, ruskea musta hoppa ja vaan sitten se oranssi kelta. Ja ketkä haluaa varata, niin sinne voi laittaa ne sähköpostiin ne varrakset tulemaan. Niin minä tiedän sitten minä tiedän erät, että paljonko niitä suunnilleen männyy. Ja tässä videossa ei sitten ole kommentteja käytössä ollenkaan, koska sinne ei muuta tarvii nyt kirjoitella kuin ne sähköpostiin vaan sitten, ketkä haluaa näitä kahta viehtiä. Ne on SlowSync-malleja ja toimii sitten heti keväällä ja alkukesästä ja syksyllä. Ja sitten mahdollisesti kesälle lämpimälle meille tullaan sitten omat mallit jossain vaiheessa, mutta näillä pärjää sitten alkukesä ja loppusyksy. Ja näin, tämmönen ilmoitusvideo ja tosiaan pottudok@gmail.com, niin sinne sitten kirjoittelemaan varrauksia, ketkä haluaa jompaa kumpaa mallia.